Miten me suomalaiset liikumme vuonna 2025 tässä suuressa ja harvaan asutussa maassa, jossa asuminen on keskittynyt hyvin voimakkaasti tietyille alueille? Pärjätäänkö Pohjois-Karjalan korvissa ilman autoa ja miten sitten taas liikenne järjestetään näillä suurilla metropolialueilla? Hyvää huomenta opiskelijat Ilkka Kotilainen ja huomenta. Kalle Lehtinen. Huomenta. Ilkka, opiskelet järjestelmätieteitä Jyväskylässä ja Kalle on aluetieteiden opiskelija Tampereella. Te olette väylien visionäärejä, eli kuulutte tällaiseen 5 opiskelijaryhmään, jonka pitää tässä selvittää liikenneministeriön pyynnöstä näitä tulevaisuuden liikennevisioita. Aloitetaan nyt kuitenkin ihan ensin tällaisella peruskysymyksellä. Kalle, ootko sä autolla liikkuja vai tällainen idealisti opiskelija, joka survoo pyörällä kaikkiin paikkoihin? No mä oon enemmänkin ehkä köyhä opiskelija, että pyörällä tulee liikuttua. Mulla on ollut joskus auto ja on ajanut ajokortti, mutta tällä hetkellä mä liikun aika paljon junalla. Että käytät julkisia? Joo, ja mä pendelöin Tampereelta aika paljon Helsinkiin. Okei. Mutta et ole auton vastustaja kuitenkaan? No ei, vastustamisesta ei voi puhua. Ilkka? Itse olen hyvin monipuolisesti liikkunut. Aikaisemmin kun Jyväskylässä asuin, tuli polkupyöräiltyä paljon. Siellä oma autokin oli käytössä, mutta nyt kun on Helsinkiin muuttanut, niin menee oikeastaan metrolla ja lähijunalla pääosin, eli joukkoliikennettä käytän pääsääntöisesti kokonaan. Kesällä ehkä polkupyörä. Sitten kun maalla liikutaan, niin sinne mennään tietysti autolla ja siellä niin, pääsee kirkonkylälle. Ei ole muuta mahdollisuutta ja siellä pääsee kirkonkylälle vaikka soutuveneellä. Hyvä. Se on suomalaista liikkumista. No te teette nyt tällaista poikkitieteellistä tutkimusta siitä, mihin suomalaisen niin kuin liikennekulttuurin pitäisi muuttua ja mihin se on muuttumassa. Kertokaa vähän, mikä tämä projekti on, miten te teette sitä tutkimusta ja mihin sillä oikein pyritään? Mikä se tavoite on? Aloittaa Ilkka. No tavoite on tietysti pohtia tätä visiota, että miten se Suomi liikkuu vuonna 2025. Ja me tehdään tässä tulevaisuuden tutkimusta muiden meidän 5 hengen poikkitieteellisen ryhmän kanssa. Ja me tehdään meidän tutkimusosia haastattelemalla asiantuntijoita Suomessa ja ulkomailla kysymässä heiltä, mikä heidän mielestään on se tapa, millä Suomi liikkuu. Mutta joka tapauksessa, Kalle, kyse on siitä, että tämä liikennekulttuuri ja liikkuminen tulee muuttumaan. Että tässä on muutoksesta kysymys. Joo, kyllä meidän mielestä tässä on murroksesta kyse, että liikenne tulee palvelullistumaan ehkä vielä enemmän kuin aikaisemmin, että tullaan myymään jonkinnäköisiä liikkumispaketteja ehkä ihmisille. Siellä yhdistellään autoa, julkista liikennettä, pyöräilyä ehkä. Katsotaan tähän vähän, kun te muutoksesta puhutte, otetaan muutamia lukuja tähän. Tähän on kerätty vähän tällaisia tietoja siitä, miten suomalainen liikkuu. 41 kilometriä liikutaan vuorokaudessa, 70 miljoonaa junamatkaa tehdään vuodessa. Meillä on noin 3,1 miljoonaa henkilöautoa ja 14% suomalaisten matkoista tehdään julkisilla kulkuvälineillä. Nyt jos mietitään kahta asiaa, henkilöautojen määrää tuota julkisten välineiden käyttöä, niin mitä luulette tai mikä tällä hetkellä on teidän näkemyksenne, niin miltä se näyttää nyt sitten 10 vuoden päästä tuo suhde, että liikutaanko sitten enemmän julkisilla välineillä? Tästähän puhutaan paljon meillä ja oikeastaan kaikkialla. Ilkka. No aloitetaan siitä, että uskon, että se tulee muuttumaan niin, että varsinkin nuoret haluaa liikkua enemmän julkisilla kulkuneuvoilla. Miksi? Jos seurataan vaikka Pohjois-Amerikassa ja Euroopassa tutkimuksia, niin yhtenä selittävän tekijänä pidetään sitä, että halutaan käyttää näitä laitteita. On tabletteja, on älypuhelimia, muuta käytössä. Halutaan käyttää ja hyödyntää sitä aikaa myös jollain muulla tavalla. Ja ehkä tietysti yhtenä trendinä on se, että omistaminen vähenee. Ei haluta ehkä omistaa enää sitä autoa. On jotain muuta vaihtoehtoja etsitään tässä. Eli että autojen, te lähdette siitä, että se on yksi tulos, varmastikin tulee olemaan se, että autojen määrä vääjäämättä vähenee. Joo, kyllä tähän vuoteen astihan Suomessa on kohta melkein 5 miljoonaa autoa, että se on kasvanut. Niin. Mutta lähinnä ajatus on, että odottaa, että se kääntyy laskuun tässä jossain vaiheessa. Ajokorttien määrähän on jo laskussa, että ne on vähentynyt esimerkiksi Suomessa, Pohjoismaissa ja tämä on myös Yhdysvalloissa ollut havaittavissa. Aluetieteilijä Kalle, miten nyt sitten Pohjois-Karjalassa, minkälainen joukkoliikenne siellä voidaan, kun siellä on harvaan asuttu Suomen tapaisessa maassa, miten tuota 14% osuutta oikein nostetaan? No se on meillä tämä yksi iso kysymys on juuri tämä haaste, että Suomi on iso maa ja toisaalta hyvin harvaan asuttu maa, että se on vaikea kysymys, mutta ehkä se voisi olla yksi tämmöinen linja, mikä meillä on ehkä tuolta löytynyt tuolta meidän materiaaleista ja kun ollaan luettu ja haastateltu ihmisiä, että se menisi tämmöiseen kutsuperustaiseen enemmänkin, että Helsingissä on jo käytössä Kutsu Plus-palvelu. Joka tarkoittaa, mitä se tarkoittaa käytännössä? Sitä, että ihmiset tavallaan pyytää sen esimerkiksi, se ei ole
se ei ole taksi, mutta se on hieman samantyyppinen. On jotain tiettyjä pisteitä, mihin voi sitten tilata. Niin kuin ja tämä on sitä palvelullisuutta varmaan, mistä sanoit jo aikaisemmin, eikö totta, että tällaisia palvelupaketteja, eli että tulee näitä liikennepalveluiden järjestäjiä entistä enemmän, eikö totta? No te ette tutki tätä pelkästään, haluat tutkia pelkästään yksin, teillä on olemassa nettisivusto, jos me saadaan se vielä tähän ruudulle, ja te haluatte kutsua myös muita nuoria mukaan tähän projektiin osallistumaan, eikö totta, ja antamaan panosta vai mitä? Kyllä joo, jos hyvin sanottu, kun kulttuuri muuttuu, tarvitaan lisää osaajia ja tekijöitä, ja siihen haetaan muun muassa opiskelijaryhmää visioimaan tätä visuaalisesti meidän visiota, ja tätä kautta saadaan enemmän tietoisuutta ihmisille, että muutosta on tapahtumassa, täytyy keksiä uusia ratkaisuja, Suomessa on siihen osaamista. Kalle, koska tavallaan työ on valmis, kuinka pitkä projekti tämä on? No kesällä esitellään, on ITS Europe-konferenssi on messukeskuksessa juhannusviikolla, että silloin pitäisi olla jotain esille. Hyvä. Hienoa Kalle ja Ilkka. Toivotaan, että saadaan uusia loistavia visioita. Me menemme tästä 8 uutisiin.